Ja sitten kun multa kysyttiin jotain ja avasin mikin, ne kuulokkeet yhdistyi siihen mun koneeseen. Eli moi, se oli SessaPetsops täällä ja tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä aion lukea taas vähän lisää teidän mun seuraajien noloja tilanteita sekä yrittää uudelleen luoda nää tilanteet. Taas jälleen tälleen muistutuksena, en ole ollut kärpäsenä katossa, joten nämä tilanteet ei ole ihan täysin sellaisia, miten ne on ollut. Mutta nämä tilanteet on silleen, mitä mä kuvittelen ton tekstin pohjalta, että ne olis jotenkuten mennyt. Joten jos siinä tulee jotain asiavirheitä, niin en ole ollut paikalla. Pidemmittä löpinöitä, mennään suoraan näihin teidän noloihin tilanteisiin. Ja kaikki rakkaus teille, joille on käynyt näitä kauheita tilanteita. Ja tässä tulee ensimmäinen tilanne. Mun noloin tilanne siis on se, kun olin ehkä 7 tai 8 ja oltiin perheen kanssa lomalla. Sitten liukastuin uima-altaan vieressä vaatteet päällä tietenkin sinne uima-altaaseen, jossa oli joku mummojen vesijumppahommeli menossa. Oh no. Sitten se jumpan vetäytyi nostamaan mut ylös sieltä altaasta ja kaikki tuijotti mua. Joku mummo huusi mulle myös jotain sieltä uima-altaasta espanjaksi ja myöhemmin sain tietää, että tämä kyseinen mummo oli huutanut: "Älä kiusaa vanhempia, minäkin olen joskus ollut ikäisesi." Mut vaan espanjaksi, eli näin. No intimides a tus padres, yo también he tenido tu edad. Koko perhettä nolotti sen jälkeen tosi paljon, ne tuskin pystyttiin näyttäytyä koko lopun parin päivän aikana siellä hotellissa. Ja kun vaan luulee, että tällaisia tilanteita ei tapahdu, niin näinpä tällaisia tapahtuu. Kiitos kun jaoit tarinamme ja tässä uudelleen luonti. La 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 la. Na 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 na. Hei, olettehan te kunnossa? Joo, oon mä. Ja mä oon ihan hirveän pahoilla, niin mä keskeytin teille No intimides a tus padres, yo también he tenido tu edad. Sisi! Mitä se sano? No, suunin piirtein. Älä kiusaa vanhempiasi, olen minäkin joskus ollut ikäisesi. Mikä on? Mä oon tosi pahoillani espanjaksi. Seuraava tulee Tattikatilta. Mun noloin tilanne on, että oli mun kaverin synttäreillä ja se sai sellaisen ihme stressipallon lahjaksi, niin me heiteltiin sitä eri ihmisille, jotka oli eri paikoissa. Ja kun mä heitin sen, se tietysti lensi mun kaverin kakkuun. Kun se, jolle mun oli pitänyt heittää, oli just sen pöydän takana, jossa se kakku oli. Onneksi se stressipallo ei mennyt rikki, mut entä se kakku? Ja me voitiin syödä sitä kakkua silti, eikä mulle suututtu, mutta nolotti. Hyvä, että pystytte syömään sitä kakkua vielä, ja mä uskon, että nolotti. Toi olisi ollut tosi kauheata, kun olisi käynyt omalle kohdalle. Ja jos pääsee vieralle, niin voinko olla kissapetsi? Se onnistuu. Kiitos sinullekin tästä tarinan jakamisesta. Hei, heitä tänne, heitä tänne! Okei, mut ota sitten koppi. Ha! Voi ei mun kakku. Voi. Miksi minä? Olisit ottanut kopin? Mä oon niin pahoillani. Ei se mitään, ja voihan sitä vielä syödä. Niinpä, ja sitä paitsi, kun se on jo muussina, niin on vähemmän pureskeltava. Ei auta. Mukavaa. Noloin tilanne. Olin ihan normaalilla etätunnilla ja meillä oli muistaakseni matikkaa. On siis yläasteella. Kuuntelin musiikkia siinä tunnilla kuulokkeilla ja sitten kun multa kysyttiin jotain ja avasin mikin, ne kuulokkeet yhdistyi siihen mun koneeseen. Mun mikistä kuului sinne se musiikki, mutta ei siinä vielä kaikki. Kuuntelin YouTuben kautta sitä musiikkia ja ai että kun sieltä kuului juuri mainos, kun avasin sen mikin ja siellä oli joku My Little Pony -mainos ja se meni näin se mainos. Osta My Little Pony -sateenkaariponit nyt kaupoista. Olin ihan nolona. Kaikki avasi mikit ja nauroi mulle ja se opettaja vielä lisäsi: "Kivat taustaäänet siellä Aadalla, mutta voitaisko nyt saada siihen se vastaus?" Olin ihan nolona. Voinko olla cockerspanieli? Voi Aada. Toivottavasti tästä ihmistä ei ole jäänyt muistuttamaan sua pitkäksi. Ja tässä tilanteessa uudestaan, että voit muistella sitä lämmöllä. Aada, kertoisitko vastauksen tehtävän B? Ottakaas.
Joo, ei kiirettä. No niin, kuuluuks nyt? Ottakaa vielä hetki. Sori. No niin, on siellä kiva taustaa nyt Aadalla, mutta voitaisko saada se vastaus? Joo, sori vielä. Mutta se vastaus on 25. Joo. 25. Joo, kiitos vastauksesta. Seuraava. Mä voin kuvitella, että etäkoulut on avannut ihan uusia tilaisuuksia eri noloille tilanteille, ja tässä oli hyvä esimerkki. Seuraava tarina. Mun noloin asia on se, että olin koulussa ja mä raapasin mun silmää, niin no tietysti tuli vähän kyyneleitä, ja sit kun mun ihastus istuu siinä mun edessä, se huutaa ihan täysin, että mä itken. Sit mä vaan yritin selittää, että mä raapasin mun silmää, ja sit mun luokkalainen Ilona tulee vaan lohduttaa mua, ja sit mä olin silleen, että mua ei sattunut, mä raapasin vaan mun silmään. Ja sit mun aivot alkoi itkeä. Sit se Ilona oli silleen, voi krää. Väärinkäsitykset on upeita. Ja se ei helpota tilannetta, että vaikka sä et ois oikeesti itkenyt, mutta jos joku on silleen, että onks kaikki hyvin, mikä on, niin sit tulee pakostikin semmonen, ei kaikki oo hyvin. Ai. Oi kirpas. Hei, täällä itketään. Ei, en mä itke. Ei, siis ihan oikeesti. Mä raapasin vaan silmään. Kaikki on täällä ihan hyvin. En mä itke. Voi ei, mikä sulle tuli? Älä huoli. En mä itke ollenkaan. Ei, se on ihan ok. Eikä, mitä tää on? Ei mä oikeesti itketä. Mikähän sille tuli? Kiitos sen Mimosalle tarinasta. Seuraava. Mun noloin tilanne on se, että hoputin joskus pari vuotta sitten yhtä meidän luokkalaista ruokajonossa, kun se oli jäänyt siihen hidastelemaan. Ja sitten kun pääsin ottaa sitä ruokaa, niin tajusin, etten ollut ottanut lautasta. Ja jouduin menemään hakemaan lautasen ja jouduin jonon perälle. Sitten se meidän luokkalainen tuijotti mua vaan silleen, että mikä ongelma mulla on. Joo, siis mäkin on vaikka kuin monta kertaa unohtanut ottaa lautasen ruokajonossa. Ja varsinkin jos sä oot sitä edessä olevaa siinä ollut se, että hei, nyt vähän nopeammin, että nyt on kova nälkä, haluan sitä ruokaa tähän lautaselle. Ja sit sä joudut silti niin kun jonottaa tavallaan uudestaan. Että älkää hoputtakaa ihmisiä, paha saa palkkansa. Mitähän kaikkea tänään on tarjolla? Hei, anteeks, voisiks olla vähän nopeampi? Ai, hä? Niin, että oot siinä aika kauan miettinyt, että miten sen ruoan otat lautaselles ja täällä ois kato muillakin nälkä. No, selvä. Vihdoin. No niin, ottaisinks mä tai... Mulla ei ole lautasta. Mulla ei ole lautasta. Ruokailu on jäljellä nää 15 minsaa. Okei, mun täytyy poistua tästä tilanteesta tosi huomaamattomasti. Okei. Niin mun tuuria. Ja mä kun luulin, että sulla on kiire. On tää niin kiva päivä. Viimeisen vuoro. Mun noloin tilanne oli, kun liukastuin keskelle koulun lattiaa ja liukastuin tyhjyyteen. Tyhjyyteen! Miljoona tyyppiä tuijotti mua. Tyhjyyteen! Hän liukastui tyhjyyteen. Ja tämä päättää nyt teidän nolot tilanteet. Jos sä haluat seuraamaan tällaisen videon, niin muistahan kommentoida tämänkin videon kommentteihin joku sun nolotilanne. Ja erityisesti jos teillä on nyt jotain kouluun liittyviä noloja tilanteita, niin kommentoi se tonne alas. Joka tapauksessa mä toivon kovasti, että tykkäsitte tästä videosta. Mulla oli tosi hauskaa kuvata tätä teille. Ja hei, ennen kuin lähette, niin muistakaa myös klikata tuota kanavan tilausnappulaa sekä kelloa sen vieressä, niin te ette missaa yhtäkään uutta videota, sillä mulla tulee uusi video aina keskiviikkoisin sekä sunnuntaisin. Ja nyt mun videot taas vaihtuu niin, että keskiviikkovideokin tulee aina siis 16.00 ja sunnuntai 12.00. Joka tapauksessa toivon, että tykkäsitte tästä videosta ja se olisi seuraavan videon pariin, joten moikka!